Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään olisikin aika mielenkiintoisia uutisia. Nimittäin tässä lähipäivien aikana on ollut aikamoisia huhuja, että Cristiano Ronaldo olisi mahdollisesti lähdössä Real Madridista ja kohteena olisi aika niin kuin todennäköisesti Juventus. Ja mulla on tässä kirjattuna muutamia asioita, mitkä vaan vahvistaa tätä väitettä. Tässä videossa me käydään niitä läpi, mutta ennen kuin mennään itse videon pariin, muistakaa tykätä tästä videosta, muistakaa tilata mun kanava ja muistakaa mennä seuraamaan mua Instagramissa @officialtande nimellä, mutta tästä lähtee itse video. Palataanpa ihan alkuun Mestariliigan finaaliin, jonka jälkeen haastattelussa Ronaldo ei ollut ihan varma, että tuleeko enää jatkamaan ensi kaudella Real Madridissa. Ja nyt viime viikonlopun lauantaina, kun Portugali tippui MM-kisoista ja Ronaldolta kysyttiin taas tätä samaa kysymystä, niin vastaus ei muuttunut. Ei ole vielä ollenkaan varma, että tuleeko ensi kauden seura Ronaldolla enää olemaan Real Madrid vai onko se kenties joku muu. Sitten, Juventus on tarjonnut 4 vuotta kestävää 120 miljoonan euron arvoista diiliä. Aikamoista rahasummista siis on kyse. Tässä vaiheessa kannattaa myös mainita, että Juventuksen puheenjohtajalla on hyvät suhteet Ronaldon agenttiin. Ja tällaisissa niin kuin agentti- ja puheenjohtajajutuissa, että jos niillä on hyvät suhteet, niin on tavallaan niin kuin paljon helpompi saada tämmöinen sopimus aikaan. Joten tää diili oikeesti, tää alkaa näyttää jopa kohtuu mahdolliselta. Ja totta kai meidän täytyy muistaa myös se, et Ronaldo iski siis puolivälierässä tuossa viime kauden Mestariliigassa aikamoisen saksarimaalle Juventuksen verkkoon ja Juventuksen fanit reagoi siihen erittäin isoilla uploadeilla ja taputuksella tälleen, mikä on siis todella hieno ele Juventuksen faneilta, se oli aivan uskomaton maali rollelta. Niin Ronaldo on erittäin, se on itsekin sanonut, että se on todella imarreltu tästä Juventuksen fanien niin kuin teosta. Et senkin kannalta, että tavallaan niin kuin Juventuksen fanitkin olisi varmasti jo niinku aika lailla hyväksyneen Ronaldo, voisiko näin sanoa. Ja muuten joku saattaa kysyä, miksi mulla on tää Real paita tässä päällä, niin on just sen takia, että tää tavallaan liittyy tää video aika paljon Real Madridiin, niin ihan sen takia tää paita päällä. Ja sit erittäin tärkeä, ainakaan tänä päivänä, tähän aikaan, nyt on tiistai 3. Heinäkuuta, kello on 7. Niin ainakaan tähän aikaan Ronaldo ei ole vielä tehnyt jatkosopimusta Real Madridin kanssa. Ja tämä video varmasti tulee huomenna, eli keskiviikkona 4. päivä. Niin jos nyt sit tänä aikana on tehnyt jatkosopimuksen, niin sit mä en sille voi mitään. Mutta ainakaan vielä ei jatkosopimusta ole syntynyt. Tässä on muutamia väitteitä ja todisteita, minkä takia tämä siirto voisi oikeasti olla todella mahdollinen. Uskonko mä itse tähän, niin mä en osaa sanoa. Mä antaisin ehkä 50%. Tai sanotaanko 45% tällä hetkellä tälle siirrolle niin kuin hyväksynnän. Mitä mä tarkoitan tällä on, että mä uskon, että vielä mä siis uskon, että tää ei ehkä kuitenkaan tule tapahtumaan. Mut siinä on aika hyvät chanssit kuitenkin, koska joka kesähän Ronaldo aina huhutaan johonkin. Nyt kohteena vaan on Juventus, mut Juventus on niin laatuseura, niin iso seura ja niin mahtava seura muutenkin, että sillä voisi oikeasti resurssit riittää Ronaldoon ja Ronaldolla voisi oikeasti riittää kiinnostusta mennä Juventukseen pelaamaan ja muuttaa mahdollisesti samalla Torinoon eli Italiaan. Joo! Pistäkää te katsojat kommentteihin, että mitä te veikkaatte, että tuleeko tämmönen siirto ikinä tapahtumaan, tuleeko se kenties tänä kesänä, tuleeko se joskus muulloin, vai tuleeko Ronaldo niin kuin lopettaa uransa Madridissa tai Real Madridissa. Ja hei muuten, yksi väite vielä, minkä takia mä en ehkä usko, että tämä siirto tulee tapahtumaan, on se, että Ronaldo on jälleen FIFA 19 kannessa, ja sitä markkinoidaan tällä hetkellä niin kuin tavallaan, että Ronaldo on Realissa, ja se on yksi iso syy, niin kuin tai siis se on niinku yksi iso markkinakeino, just ne kaikki trailerit, missä Ronaldo on niinku siinä Realin paidassa, just tekee saksari maali Juventusta vastaan, niin se on tavallaan jo kannessa niinku silloin se Real-paita. Niin nyt kun se menisi Juventukseen, niin IE:nkin täytyisi niinku tavallaan muuttaa systeemejä aika paljon. Et siinä on tavallaan syy, miksi mä en ehkä usko, että tää siirto tulee kuitenkaan tapahtumaan, mutta saa nähdä. Saa nähdä. Mitä te veikkaatte? Pistäkää kommentteihin. Nyt olisi kuitenkin aika lopettaa tämä video. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Se olisi mun puolestaan. Moi!